Hyvää päivää kaikkia, tervetuloa taas kerran tyhmään pupun Kiina-tavara-kakka-nurkkaukseen nyt meidän olohuoneessa, koska me pelasimme äsken pleikkarilla. Mitä ihmettä me pelattiin pleikkarilla, vai mitä ollu? Niinpä. Lensflare, mitä hittoa? Lensflare! Mut tuli 3 Kiina-pakettia samaan aikaan, mä ihan ihmeissäni. Ensimmäinen oli tämmönen erittäin laadukas, parin euron arvoinen PS Vitalle, niin PS Vita on olemassa, kuka muistaa. Tämmönen, että sitä tulee niinku ohjain. Muotoinen. Tätä on paljon parempi pitää. On kyllä parempi pitää. Että kyllä se on mun mielestä sen arvoinen. Sitten, mitä ihmettä? Squidi! Niin, Minecraft! Euron Minecraft Squidi! Minkä takia mä oon Squidi? Sitä vaan, kun se on tyhmä. Ihan niinku Minecraft. Ja sit tässä on koko kohta. Se tuli oikeesti tämmösen sieltä. 90 sentin hiiri. Mouse optiko. Connecte use dispensa. Uso de software para installako. Mikä hito muovipussi täältä tuli? Nyt on kyllä fabulous, tässä näkee läpi hitto. Täällä näkee ton virtapiirin on sisällä. Laadukas. Hemmetilaadukas. Siinä näkyy toi ledivalo tosa ja sit tosiaan kaikki hitsi mikrosirus ovat tommonen kunnon kakkaruskee vanha mikrosiru. Nyt on kyllä niin laadukas. Tää on se kunnon gaming mouse. Ok, hienon punainen, oho. Katsotaan miten se toimii. Se oikeesti toimii, hitto. Nyt tää on paras ostos ikinä. On. Oi hieno ku... Pyörit. Toimii!